Mä julkaisin just äsken Shorts-videon. Nyt me käydään katsoa, että olisiko ketään siellä maassa. Ei vielä ole vielä. Mut mä toivoisin, että joku teistä tulisi tänne. Nyt kohta me pyöräilee. Ja keulimaan. Ehkä face reveal. Ehkä. No joo, jos tää video saa 10 tykkäystä, mä teen face revealin, keulitaan, haastellaan. Kaikkea. Kaikille teille. Hyvää tahdon. Ja pikku mä joskus rikastun. Ja mä... Niin. Ai niin, muuten giveaway-ilmoitus. Kuka haluaa tämän? No ei saa. No kuka haluaa tommosen jumpsuitin? No ei. Nyt aluksi giveawayssa palkinto on. Ohjeet on simppelit. Tuu mun maahan. Voita toi. Tätä tuu mun maahan. Saat tämmösen. Tehdäänpäs näin. Kikkoillaan. Sitten vaikka kuuntele tätä vielä. Katso tätä videoa vielä. Eteenpäin. Tiedätkö miten saat? Koska en mä tuu mitenkään randomille tän arpoo, vaan se joka tulee mun maahan. Ja mutta ei me voida tämmöstä rakentaa tähän. Noniin. Se on tästä. Joo, moikka!